käy siitä ohi, hämmästyy, kun kuulee kummaa ulinaa. Pian sakset letkuun reijän saa. Jopas, mustiks muututtiin! Myy virkkoi vain ja nauroi niin, et ihan hengen nauru vei. Oi pikku myy, niin hauskaa, hei kun vihdoin pelastimme sun, huus mymmeli. Vaan harppailun he silloin kuuli hemulin. Nyt loitti ulos kolmisin he ikkunasta vikkelään. Vaan kuinka sitten kävikään? Ruvennut punahameessaan, väsynyt vilijonkka on. Kavahtaa pystyyn onneton ja surkeasti voivottaa. Nyt siitä tuli lituskaa, tokaisi myy. Vaan kauhu niin sen täytti, et paperiin jäi moinen reikä vain, kun näin lens läpi pakoon vilistäin. Pian käymme sitä etsimään, vaan kuinka sitten kävikään. Noin vilijonkka häipyi, sen jäi siihen hame punainen. Ikävä juttu, virkkoi myy. Saa ostaa uuden, kenen syy? Rannalle autiolle yö jo saapuu. Myrsky aallot lyö ja pöllö kirkuu. Nenä nyt on muumipeikon kelmennyt. Hän virkkaa, tahdon mamman luo. Ken muutoin maidon hälle tuo? Ja silloin valon tuikkivan he näki. Keiden arvaahan noin lamppu loisti pimeää. Vaan kuinka sitten kävikään? Hui, hatti vattein siellä on. Kamala lauma, loputon ja käry ukon iskemän. Se sähköä on, tiedäthän. Hui, polttaa! Uus nyt pikku myy, ja mymmeli, hyi, kärventyy, kuin lentäin karkuun kiidetään, vaan kuinka sitten kävikään. Vain yltyi raivo myrskyn sen, ja vettä satoi kaataen, myy virkkoi, huh, nyt hukuttiin, ja sateen varjon osti niin, ja mymmeli. Hän märän maan mereksi muutti itkullaan. Vaan yö kun vihdoin häviää, pian päivä pienen lämmittää. Ja katsos, pilven reunantaa, kaks muumikorvaa kohoaa. He avun saisko hädässään, vaan kuinka sitten kävikään. Kaik onkin vaarat vältetyt. He kotiin saapuneet on nyt. Tää kaunis kuva näyttää sen. Keskellä ruusun kukkien näet muumimamman lempeän. Noin marjat hattuun perkaa hän. Hei, tervetuloa, hän huus. Kas maitokin voi ihanuus. Nyt sisään, rakkaat lapset. Me lasit saadaan kaikille ja pullakestit pidetään. Vaan kuinka sitten kävikään? On kannuun maito juuttunut. Se piimäks oli muuttunut. Mut mamma lausui painolla. Tästä edes juodaan mehua. Heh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